Tässä nyt koittanut pähkäillä, että miten tämän välijäyttimen saisi tähän fiksusti paikalle. Saa aika hyvin tilaa, mutta tässä on tämmönen ilmaohjain niin ulkoa sisään. Se on ummessa tuolta kilivältä tuo kuitenkin tästä. Tämä tulee tähän. Niin. Tässä nyt sitten ei ilma niin liiku yhtään. Siinä ideana, että kun se ylempää tulee, niin se ohjautuu sitten tuolta läpi. Tuokin on ummessa, niin enemmän kennojen kautta. Jos tätä ei olisi ollenkaan, mä oon se ilmeisesti niin tuohon vähän pyöryy enemmän. Mä luultavasti tiennyt, mitä ne tekee tehtaalla. Niin. Välihyttyjen mukana tuli näitä asennuskiskoja. Se on hyvä puoli, että nämä on niin pehmeitä. Ne voi käsiin väännellä niin kuin muovaluvaha. Niin, aika helppo testailla noiden kanssa. Ajattelin, että jos sen tähän saisi. Tässä nyt eka kiintys. Nämä on nyt tää muovia. Kaikki tämä on muovia. Tämä kehikko tässä. Siihen ei oikein mielellään laittaisi kiinni. On kuitenkin aika painavaa. Sanotaan, että se on 2 ja 3 kilon väliin. Tuommoinen koeasennus nyt. Se olisi siinä aika lailla, mihin se olettaisi tulisi jäämään. On tehnyt tämmöisen homman, mikä yksi on vähän hankala. Katsoo, mahtuuko tämä vielä paikalle. Ei, kyllä nyt se. Aika kova. Pääsee ilman vielä läpi. Ei pahan näköinen ole. Sitä oikeastaan edes huomaa tuolta. Olisi hyvä sitä alaosaakin jos ilmaottoa, mutta nyt ollaan ilmaottoa. Joo. Taaskohan tuo öljyä vuottaa tuolla. Tässä koetteen tätä putkia ja monenlaista. Tää tosiaan menee tonne kaasulle päälle. Niin. 3 tuumaa. Täältä jotenkin taittaa läpi. Jotta on vähän kaikkea koetettu ja aika lähellä on, että onnistuskin, mutta tämä on päättänyt katkaista tän. Vaikka tää vakioputkea ei haluaisi katkaista, mutta tosta kun lyö poikki, niin ihan valtavan paljon helpompi näitä putkia malalla paikalla. Ja kun se on imoputki sitten, niin kyllä se saa tästä liitettyä, kun tämä haluaa ehkä ennalleen joskus. Laittaa tohon vaan joku silikonin tai jonkun, jolla liittää. Joo, sillä mennään. Pikkuhiljaa etenee. Tämä putkihan on nyt niinku, se on käsitelty. Se on hyvä, se ei ole vielä kiinni tuosta. Näistä tuli tosi tiukkoja näistä sovituksista. Että jos on 3 tuumaa putken tuonne 3 tuumaa putken sisään. Niin ulko- ja sisäkehä on tässä se mittauskohta. Niin, nuo pitää kyllä nui. Tuohonkin joku panna, jos laittaa, niin se ei voi. Tässä on vielä ei ole tuota hitsattu. Tänne tulee panta. Ja se on, oikeastaan voisi sanoa, että tämä muu puoli on aika lailla valmis. Muutama hitsaus tuohon. Tai ehkä sekin menisi pannalla, en tiedä. Tämä tosiaan lakkasi säästelemästä nyt. Tää leikkasi suosiolla poikki tuo vakioimuputki. Täällä on 3 tuumaa supistajasta. Noin paljon sisässä. Sisälle menee nyt 2,5 tuuman putki, jossa on tuo, mikä tuo muhvi. No jo aika tiukkaa, nyt mä hitsaan tosta kohta ne. Putki tulee tänne, tuolta läpi, tähän. Nämä on aika lailla kohillaan.
Ja edelleen tämä on aika lailla keskellä. Menee vähän tältä yli, mutta sen ei pitäisi haitata. Olin jo lopettelemassa ja innostuin vielä leikkelemään noita pätkiä ja koittaa. Ja sitten minä koin valaistuksen. Vähän me tiedät, että se jo mahtuu tähän. Mutta mulla aikaisemmin, että mä menen tuolta yläkautta. Elikkä tuosta tämän takkaa. Ja johonkin jostain tuolta. Mutta täällähän on alapuolella tilaa vaikka kui. Niin mä ajattelin, että jos vetää se tuosta ja sitä pitkin menee ja tulee tuohon. Niin nythän tästä ei puutu kuin 2 tuuman putki ja pikkupätkä. Siitä se nousee tuohon. Piti se toinenkin tyytti ottaa pois. Vaikkahan me tyytille joku paikka löydetään. Vaikka mistä. Tuosta se menee tuohon. Väliähyttimen läpi. Siu. Ja siitä sinne koneelle. Nyt tässä on tämä konsepti olisi nyt aika hyvällä mallilla. Täytyy nuo kaikki vielä ottaa tuosta pois sitten ja putsata. Nimittäin tuon leikkelyiltä, niin ne mun putket on täynnä metallipölyä ja silppua ja muuta. Ja vaikka tämä nyt kyllä olisi käyntiin tuommoisena, niin olisi kaikki tuolla koneen puolella sitten. Joo. Se on sekin hyvä, että kun se menee tuo kuuma puoli tuolla alla sitten 2 tuuman putkessa pitkän pätkän, niin se aika hyvin jo jähtyy, mä luulen siinä. Ja täältä tuo pätkä uupumaan viimeksi, niin jostain 2 tuuman putkeen pätkä, kun 20 eikä se niin paljon kauan. Ja se on nyt aikomus laittaa tänne. Ja tässä nyt on hyvä paketti. Sen lisäksi osti bypass-venttiili. Sillä on muunlaisia nimiä, mutta tämä taitaa olla Audi TT:stä. Elikkä tämä ideana on se, että kun kaasuläppä sulkeutuu, ja on ahtopainetta, niin se tavallaan tukkii tuon kanavan, niin se syntyy semmoinen valtava paineisku ja se voi sitten hajottaa, poksauttaa kaikilta letkuja pois paikaltaan tai muuta ja muutenkin semmoisia huonoja puolia kuulemma. Bypass-venttiili ideana on, jos tästä tässä on joku imunippakin. Ideana kuitenkin on, että kun tänne tulee sitten paine, kun se kaasuläppä menee kiinni, ja tämä tulee tuohon aika lähelle kaasulappaa, vaikka tämä toinen pää. Niin tämä on sellainen venttiili, joka toimii jousilla, että se sitten päästäänkin sitä painetta ulos. Jos tässä dump-valve, niin se päästäisi sen tänne vaan ihan niin kuin ulos se ylimääräisen ilman. Mutta koska meillä MAF on mitannut se ilma, mitä tuonne menee, niin me ei haluta hukata sitä ilmaa, vaan me työntää se takas tuonne ennen turboa sitten, eikä sinne jää semmoinen loopi. Tollanen on kyseessä. Tällä maalilla pikkuset jäljet suitkahat noihin putkiin, niin kun otan ne pois, niin mä tiedän, missä asennossa on ollut tosissa näin. Helpottaa sitten huomattavasti, kun alkaa hitsaa, niin että ne ei pääse liikkuu siinä välissä. Kunkin näihin nuo putket nyt muotoutu. Mä en teki kääntyilee sillä miten kääntyilee, mutta tässä on se koko konsepti. Voisi sanoa, että tuo on ollut hankala tehdä itse. Kaikki muut oikeastaan sitten 90 mutkaa. Ja samaten jos ei olisi ollut näitä, niin kaikki tuohon maffiin liittyminen ja kaikki olisi ollut aika mahdotonta. Sen maffin kanssa täytyy vielä olla silleen, että putki ei saa siinä supistua välittömästi sen edessä tai takana.
se muffin toiminta pohjautuu siihen, että se putken halkaisija on tietyn paksuinen, tässä tapauksessa 3 tuumaa. Se muuttuu, niin siinä voi se ilma vähän kiihtyä tai hiastua sitten niistä jatkopalosta riippuen. Niin siinä on hyvä olla 3 tuumaa noin paljon. Yllättävät asiat muodostuu ongelmaksi. Mulla on tämä käsi aivan paskana. Meillähän nämä silikoneet ei millään. Tämä oli liian syvällä täällä, että saa sitä ulospäin. Näitä ei vaan saa, ei niinkö millään. On niinkö liimattu. Näitä kun tempoo muutaman tunnin, niin käsi on aivan kaput. Otan tähän imuputkeen, joka on saanut vähän maalia. Saat tämmösen muoviliittimen. Tämä pää nimittäin käy tuohon auton vakio siihen alipaneletkuun, mikä menee tehostajille ja muualle. Jos sen saa sittenkin tuohon. Toinen pää mua, sillä on muuta käyttöä, että mä nyt leikkaan ensin jollain mennä poikki ja teen tuohon tälle passelin koloon ja mietin, että miten saa pysymään tuosta tuossa. On se putki, missä on aina alipaine. Otan nyt tästä, tehdään siihen pikku alaku. Tässä on minä hetki. Tulppahylsy. Nyt, että pyssyykö se? Minä sanon, että se pyssyy. Helppo homma. Kaikki aika lailla kiinni. Sitä uskottaa kääntiä. Mä oon ensimmäinen käännös niin, että se nyttelettyjen kautta se ilma menee. Tämä ilmapoppu täällä, kun se kytket. Mä luulen, että se lähtisi pinnalle.